52. 52. U robnoj kući. Tavaratalossa. Idemo li u robnu kuću? Mennäänkö tavarataloon? Moram obaviti kupnju. Minun täytyy tehdä ostoksia. Hoću puno toga kupiti. Haluan ostaa paljon. Gdje su uredski artikli? Missä ovat toimistotarvikkeet? Trebam omotnice za pisma i papir za pisma. Tarvitsen kirjekuoria ja kirjepaperia. Trebam kemiske i flomastere. Tarvitsen kuulakärkikyniä ja tusseja. Gdje je namještaj? Missä huonekalut ovat? Trebam ormar i komodu. Tarvitsen kaapin ja laatikoston. Trebam pisaći stol i police. Tarvitsen kirjoituspöydän ja hyllyn. Gdje su igračke? Missä lelut ovat? Trebam lutku i medvjedića. Tarvitsen nuken ja nallen. Trebam nogometnu loptu i šah. Tarvitsen jalkapallon ja šakkipelin. Gdje je alat? Missä työkalut ovat? Trebam čekić i kliješta. Tarvitsen vasaran ja pihdit. Trebam bušilicu i odvijač. Tarvitsen poran ja ruuvimeisselin. Gdje je nakit? Missä korut ovat? Trebam lančić i narukvicu. Tarvitsen kaulaketjun ja rannekorun. Trebam prsten i naušnice. Tarvitsen sormuksen ja korvakorut.